Hyvää iltapäivää, vaan pitäisikö sanoa iltaa, Ylöjärvi? Teitähän on täällä sankoin joukoin. Mahtavaa. Tultiin poikien kanssa vähän esittelemään meidän tulevaa levyä tässä samalla, että moni biisi on semmonen, mitä ei ole vielä kukaan kuullut, ainakaan radiosta. Aloitetaan semmoisella kappalalla, kun Älä sano se riittää. Seppo Heikkilää odotellaan ilmeisesti tuolla suunnalla. Sabor, oh.